Eli siis päivä taas terve Oreot kanavalta. Eli meillä on tänään aiheena, puhutaan teille uudesta sovelluksesta. Saraha, kyllä. Mikä vittu se nimi on, sori. Joo, no ensin kyllä vois vähän puhua siitä nimestä, Saraha. Se kuulostaa ihan sit Google, tiedätkö, kääntä, pistää Ei, se kuulostaa, että se nimi olisi tullut jostakin, tiedätkö, joku on huutanut toiselle. Saraha! Eli mikä ylipäätään Saraha on? Se on niinku vähän aski. Siellä kysytään anonyymenä kysymyksiä siltä ihmiseltä, kenen profiili sä nyt haluat pistää. Niin. Mä oon vähän huolissani, tiedätkö, tosta. Joku voi pahoittaa mielen sellaiselle aika niin pahasti, että rupee viiltelee kuin viimeistä päivää. Mutta myös kun miettii silloin, kun oli äsken FM, miten se nyt lausutaan. Silloin porukka loukantui aivan saakelisti. Jotkut saatte jopa masentua. Eli tässä mä annan teille vinkki, että jos sä tiedät, että saatat helposti tunteisiin jostakin asiasta, älä lataa se. Jätä väliin, unoha se, koska siellä anonyyminä kuka tahansa pystyy tulla laittaa sulle ihan mitä se haluaa. Mäkin voin pistää tuolle vitu homoja. Sit se miettii, onko se oikein. Niin. Siis okei, no mä oon semmonen henkilö, että mä en nyt tommosesta kommenteista tai mistä ottaa tunteisiin. Mulle ne on niinku pass. Mut sit on semmosia henkilöitä, että saattaa ottaa tunteisiin. Niin kun sä, älä lataa sitä. Vihdoin nyt mä oon niin, että mä pääsen kertoa sille runkkarille, mitä mieltä mä oon siitä. Nyt se ei näe oikeesti. Ootas. Vittuun. Vammainen runkkari, vittu tapaa itses, viilä itses, vittu hyppää vittu sillalta alas. Oot ihan vittun perseestä, vittu hakata, vittu läskiä korvilla. Oot muutenkin niin vittu läskiä rumaa. Vittu sä et ikinä vittu tuu saamaan pillua. Kuka pistää oikeesti mulle tällaisia viestejä? Tää on oikeesti ihan kauheeta. En mä oo mikään läski. Noniin, moroino. Joo, haluat sä tulla meille? Tai, mä voin tulla teille. Joo, mä tuun teille. Joo, käy. Joo, mä oon tossa noin 5 minuutin päästä. Juu, hyvä. Moro. 2000 years later. Come on man. No niin. No. Nyt oikeesti, sä tiedät tämän Saraha-sovelluksen. Joo, mä luin sen eilen. Joo. Joku pisti mulle semmoista viestiä, että niinku vitun läski hyppää alas. Oikeesti? Joo. No mä tsiikaan. Niin. Oikeesti? Miksi joku laittaa sulle tälleen? En tiedä. Vittu ihmiset on oikeesti vittuun. Ois kiva tietää, kuka sen on pistänyt. Vittu, Joo, tiedätkö, jos mä näkisin sen, mä lupaan, sä tiedät, että mä autan aina veliä hädässä. Ihan vittu sulta uskaltaa laittaa tommosta. Vittu mä suutin. Mä otan tunteisiin. Veli, tiedät sä mitään? Jos me näet joku päivä, me saadaan selvitettyä äijää, me paskotaan sen. Joo. Saman tien. Ihan oikeesti. Aha, oikeesti, joo, nähdään mennä. Joo, moro. Eli niin kuin huomaatte, ihan kuka tahansa, oli se sun hyvä kaveri, oli se paska frendi, oli se paras kaveri, se voi laittaa sulle, se voi jopa sitten esittää sulle, että se ei ole laittanut mitään. Niin. Ja se on niinku oikeesti. Siis onhan tossa silleenkin hyviäkin puolia. On. Joku voi tulla kehumaan sua todella hyvän mielen, mutta siis joo. suurin osa Siis se on tommosissa sovelluksissa, just anonyymisovelluksissa. Koska porukka, tietsä, ei uskalla tulla, ne uskalla tulla kehumaan sua, kun niiden, tietsä, profiilta näkyy. Enemmän ne uskaltaa, tietsä, tulla haukkumaan, kun niiden anonyymi vai mikä onkaan ei näy. Kyllä sä tiedät. Mut siis on tossa oikeesti hienokin, tosi hienoja puolia. Jo, tuolla kehutaan ja näin, mutta suuri osa on sitä paskaa. Mut se oli vaan vinkki niille, jotka ei osaa ottaa, että väliin. No niin, taas kiitos, ollaan tää video saatu tähän lopetukseen ja kiitos kun oot kattonut loppuun asti. Muistathan tilata, Joo. tykkää Kommentoi. ja olkaa valmiina seuraava video, se tulee ihan lähiaikoina. Ihan niinku tässä. Ja seuraava video on 1000 tilaaja special. Joo. Olkaa valmiina. Paikalla. Noniin. Mutta mä ja Patu lähetään tästä. Moro. No niin, ja sitten olisi tämmönen homma vielä, että käykää ihmeessä kattoo IG:stä pippeli.tieto. Siellä on kaikennäköisiä hauskoja kuvia ja asioita, mihin sä voit niinku liittyä mukaan. Esim. Kuuluuko pizza ananakseen? Ananaspizzaan, sori. Mut joo, semmoinen.